Sote-uudistus kaatui. Improhankkeen tavoitteet eivät kuitenkaan kaatuneet sen mukana, vaikka tavoitteena onkin ollut paremman tietopohjan luominen juuri sote-uudistuksen tarpeisiin. Siitä huolimatta, että sote-uudistus kaatui, eikä sitä se tule tapahtumaan tällä hallituskaudella, eikä todennäköisesti suunnitellun muotoisena tulevaisuudessakaan, silti tarvitaan parempaa tietopohjaa tehokkaampien, laadukkaampien ja paremmin saavutettavien palvelujen suunnittelemiseksi. Impro-hankkeessa pyritään jatkossa panostamaan erilaisten tietolähteiden hyödyntämiseen, palvelujen laadun, kustannusvaikuttavuuden, saavutettavuuden tarkastelussa ja kehittämään menetelmiä, jotta tämä tieto tulevaisuudessa olisi entistä helpommin ja paremmin hyödynnettävissä. Sote-uudistuksen lykkääntyminen on antanut lisäaikaa varautumiseen myös tietopohjan näkökulmasta. Työtä pitää jatkaa entistä tehokkaammin, sillä arviointitietoa tullaan tarvitsemaan.